aivan käsittämättömältä, mutta mä olin siellä rannalla Kanarian saarilla ja katselin sitä horisonttia ja mietin, että mitä tää näyttää niin kummalliselta. Mikään ei katkaise tuota vesiviivaa. Ja sitten mä tajusin, että niin, mä oon siihen saakka, kunnes mä pääsin ensimmäistä kertaa Kanarian saarille, kattonut merta ilman horisonttia. Raahe on täynnä pieniä saaria, kauniita saaria, ja kun ne on aivan siinä kaupungin tuntumassa, ihan käsin kosketeltavan etäisyyden päässä. Raahessa on 39 pienempää ja isompaa saarta, ja niillä voi vierailla talvella ja kesällä. Totta kai kannattaa talvella ottaa tuo jäätilanne huomioon tänä talvena. Se on käsittääkseni ollut ihan hyvä, toisin kuin täällä Helsingissä. Kesällä siellä voi meloa. Se tuntuu ihan käsittämättömältä ihmisestä, joka käy ostamassa superfoodinsa kaupasta, kotsimarjat ynnä muut. Et jos mä menisin Raahen saaristoon, niin siellä mä voisin syödä villejä tyrnejä, metsämansikoita, kaikki suoraan sieltä luonnosta. Mä kuulin, että täällä on messu yleisössä paikalla paljon ihmisiä, jotka tykkää meloa. Ja senpä takia mä ajattelin pyytää asiantuntijan mukaisesti tänne lavalle. Melotaohjaaja Jarkko Salmela, tervetuloa. Jarkko tietää kaiken Raahen saaristosta ja siellä melomisesta. Moikka! Nyt, jos sun pitäisi kertoa tällainen unelmapäivä, jos joku haluaa mennä vuoden 2016 retken kohteeseen melomaan, niin minkälainen se Raahen saaristossa olisi? Unelmapäivä on esimerkiksi heinäkuun loppupuolella.